Tervetuloa kuuntelemaan ja katsomaan. Mä oon tässä Eevi Minkkisen kanssa fiilistelemässä elämää ja ajateltiin puhua omasta sisimmästä luomisesta tai omasta sydämestä luomisesta. Mua ehkä sen takia tää teema innostanut niin paljon ja siitä haluan sun kanssa jutella, koska jotenkin mä näen sut, aina varsinkin tässä viime vuosina nähnyt sut jotenkin tekemässä jotenkin tosi oman näköistä juttua ja sä oot inspiroinut mua hirveästi siinä ja huomaa, että se on sellainen teema, missä itsellä on tosi paljon kysymyksiä ja sellaista, että miten mäkin niin kuin pystyn jotenkin tekemään oman näköistä juttua ja sellaista, jota niin kuin sytyttää, niin sen takia tuntui tosi hyvältä, että pääsee istauttaa tähän sohvalle sun kanssa ja jutskailee näistä. Oi kiitos, ihanasti sanottu ja niin kuin varmasti tiedätkin ja ehkä kuulijat ja katsojatkin arvaa, niin nämä ei ole mitään semmoisia juttuja, että ne vaan jotenkin, no niin, ne tulee tuolta taivaasta ja nyt kaikki on selkeetä, vaan kyllähän niihin todella liittyy, niin kuin säkin sanoit, niin isoja kysymyksiä ja etsimistä ja kokeilua ja kaikkea sellaista. Jep. Miten sulla miten sä oot lähtenyt niinku liikkeelle, tai tavallaan kun sä oot ollut yrittäjänä aika pitkään vissiin, jos muistan oikein. Yep. Niin tavallaan miten sä oot niinku lähtenyt sieltä, niinku, jotenkin et huomannut, että sulla tulee, niinku, että vitsi mä haluan ruveta jakaa näitä omia juttuja, mitä niinku omassa elämässä pyörittänyt, ja tulee tavallaan näkyväksi sen kanssa ja jakaa muille ihmisille sitä, näitä asioita. Joo, tosiaan siis mä oon nyt ollut kohta 10 vuotta yrittäjä ja se on jo itsessään semmoinen, että minkä ei pitänyt kuulua mun elämään. Et mulla on ollut tosi paljon sellaisia uskomuksia, että mä en ole sen tyyppinen, mä oon liian jotenkin talousorientoitunut, mä en varmaan osaisi mitään kirjanpitoa, että se jo itsessään on semmoinen mulle ihan niin kuin 360 astetta, että ai okei, että tää voisikin olla mun juttu. Mutta että miten sitten on lähtenyt jotenkin haluun jakaa niitä asioita, mitä on oppinut itse niin eteenpäin, niin siinkin on tietty ollut tosi monia vaiheita. Sä oot tavannut mut just ihan siellä mun yrittäjyyden alkumetreillä ja tähän niin kuin 10 vuoteen mahtuu tosi paljon ja varmaan siinä alussa on myös ollut tosi paljon sitä vauhtisokeutta ja niin kuin mekin ollaan varmaan 20 siinä luultu tietävämme kaikesta kaikki ja sitä into on ollut ehkä enempi kuin ihan rehellistä taitoa tai itsetuntemusta, niin silti mä näen sen niin kuin tärkeänä harjoitteluvaiheena, mutta kyllähän se on hioutunut. Minä olen hioutunut ja mun yritys on hioutunut 10 vuodessa tosi paljon ennen kaikkea sitä kautta, että mä katson hyvin rehellisesti itseäni. Ja mun kohdalla se on kyllä myös paikoin vaatinut sitä luopumista jostain aiemmasta ideaalista tai semmosesta, että saanhan mä tehdä tätä varmasti. Että se on itse asiassa ollut aika ristiriitaista ja mulla on ollut useampi kohta tämän 10 vuoden aikana, että oon luopunut jostain aiemmasta tavasta tehdä ja aina semmoinen nahan luominen on pieni kuolema ja pieni sellainen ehkä vähän häpeää ja epäonnistumisenkin tunnetta nostava kohta, mutta mikä sitten on ehkä ajanut siinä eteenpäin, niin ehkä se on sitten kuitenkin joku semmoinen syvä halu olla itselleen totta. Jep. Tuli jotenkin mieleen vain just toi 10 vuoden taakse, kun ollaan tavattu ja sitten mä muistan niinku et silloin just rupesit kanssa, niinku, tai sähän toimit jo silloin yrittäjänä, kun nähtiin, mutta sitten niinku, jotenkin se, että miten sä teit niitä, rupesit luomaan niinku kursseja ja oli vähän ne ravintojutut silloin enemmän esille. Ja varmaan siinäkin kävi se vaihe, että tavallaan että se mitä oli silloin intohimoisesti jako, niin sitten jossain vaiheessa huomasi, että vitsi, että tämä ei ole enää niinku se, mikä sytyttää ja mikä on niinku, mitä mä koen ehkä todeksi tässä hetkessä. Kyllä, joo. Silloin tein niin PT:n, personal trainerin hommia myös
niin kuin ravintovalmennushommia, ja kyllä siinä paljon tuli vastaan se, että ne oli myös mun sellaisia ei pelkästään terveitä selviytymiskeinoja. Toki siinä oli myös sitä niin kuin intohimon tuntua, mutta mun kohdalla siinä oli myös paljon sitä, että keskittymällä näihin asioihin mä pidän jotain syvempiä tunteita ja epävarmuuksia ja käsittelemättömiä asioita myös vaan niin kuin poissa. Ja se onkin joskus vähän semmoinen ehkä intohimoisten ihmisten haaste ja niin kuin syvän rehellisyyden kohta, että mistä käsin mä teen tätä. Ja silti toki ne samat asiat voi olla sellaisia, mitä sytyttää. Mutta niin kuin nykyisin ajattelen, että vaikka suhtaudun intohimoisesti mun työhön, mutta se ei vie mua pois mistään mulle oikeasti tärkeästä tai haavoittuvaisesta. Jep. Toi on ehkä silleen, niin kuin huomaat itsellä on se, tai sen takia ehkä monesti ei välttämättä ole lähtenyt ihan niin kuin tekemään juttuja, että on vähän niin kuin pelännyt sitä, että tämä ei ole ehkä se, niin kuin se ultimaattinen juttu, tai että vähän niin kuin kyseenalaistanut sitä, tai tietää, että niin kuin nämä kehittyy jatkuvasti, ja se mitä on jaettavaa vuoden päästä voi olla ihan eri asia. Ja sitten vähän niin kuin huomaa, että oma se itse luottaa jotenkin, että ei uskalla sitten niin kuin omaa, vähän niin kuin siinä niin kuin, että ei ole niin kuin valmis hyppäämään siihen, mitä sillä hetkellä kokee, että tämä on se juttu, mitä jakaa. Niin se on mun mielestä ollut hieno, niin että sä oot jotenkin uskaltanut laittaa itsesi likoon. Ja välillä on ihan silleen. Niin varmaan jälkikäteen niin kuin tulee monesti sellaisia, että tai en tiedä, tuleeko, että ei koskaan. No ei, tulee. Tulee todellakin. Ja myös niin kuin, kyllä rehellisesti jossain kohdassa on pitänyt käydä ihan häpeällisetkin prosessit läpi siitä, että ei vitsi, mä olin naivi, tai vitsi, mun niin kuin, ajattelu oli tämän suhteen vielä aika niin kuin mustavalkoista tai jäsentymätöntä. Samalla mä silti näen jossain määrin, että se on ollut arvokasta kyllä niin kuin uskaltaa, ja se on niin kuin saletti, että sellaista päivää, että on täysin valmis, ei toki tuu. Ja käydä se läpi, että miten mä oon oikeasti jotenkin riittävän vastuullisesti käynyt itteni kanssa, että mistä asioista voin vaikka puhua ja millä tavalla, että milloin puhun ihan selkeästi vaikka vaan, että tämä on vaan mun kokemus, vai milloin siinä on joku vähän niin kuin asiantuntijuusaspekti mukana, että ne on kauhean isoja vastuita ja mun mielestä on ihan niin kuin tärkeätäkin uskaltaa silleen kyseenalaistaa, mutta taas sit luopuu siitä, että niin kuin vaikka mitä mulla on ollut päässä, että kun mä en ole tehnyt gradua tai mä en ole tehnyt sitä tai mä en ole käynyt edes lukiota, niin millä oikeudella voisi sitten mitäkin tehdä. Et ne on kyllä haastavia. Jep. Miten sä niin kuin nykyään koet sen, että sä kuitenkin jaat just silleen niin kuin tosi semmoista niin kuin ainakin itse koen sen siis jotenkin syvistä asioista ja vähän niin kuin aroista asioista, jotenkin tosi syvälle ihmisyyteen menevistä teemoista, niin koetko sä just silleen, tai tuntuuko se sellaiselta niin kuin luontevalta ja helpolta nykyään, vai koet sä vielä siinä, niin kuin, että tuntuu jotenkin hurjalta puhua näistä? No, se on silleen mulle niin kuin luontaista ja oikeastaan ehkä myös liittyy se mun persoonallisuuteen, että mä oon aina ollut kiinnostunut syvistä ja varjoisista asioista niin kuin myös, että silleen se on luontevaa, että mulle paljon vaikeampaa olisi mennä cocktail-kutsuille ja puhua, että onpa säitä pidellyt. Se olisi mulle paljon vaikeampaa. Se on niin kuin kaikista vaikeinta, mutta totta kai on niin kuin näidenkin teemojen suhteen käynyt paljon sitä läpi, että riittääkö vaikka mun asiantuntemus. Ja toki musta on tuntunut tärkeältä, että mä myös niin kuin kouluttaudun ja mulle on tärkeää pitää mukana, että on jotain vaikka psykologista viitekehystä eikä pelkkää mun fiilistelyä, koska mun fiilistely on yksi näkökulma, mutta sit aina varsinkin jos tekee ohjaustyötä, niin se vaatii jo tosi paljon sellaista hienovaraisuutta tietää, että on muitakin tapoja ja kaikki mikä on toiminut mulle ei toimi kaikille muille eikä täydykään, että on jotain niin kuin sellaista
myös niin kuin mua turvaavaa viitekehystä siinä mukana, niin kyllä mä koen, että se tuo mulle sellaista tietynlaista, että mä pystyn seisomaan niiden asioiden takana ja koitan myös aina jotenkin merkata sitä, että mikä on mun omaa kokemusta ja mikä on vaikka se viitekehys. Ei ne silti ole absoluuttisia koskaan ja silti mä tykkään niin kuin olla avoin, enkä sillä, että no, tää nyt on vaan näin ja tää on näin, vaan että olisi semmoinen tietty tuoreus kuitenkin mukana. Mutta kyllä sitä säännöllisin väliajoin totta kai käy sitä, että et vähän ehkä se klassinen, että kun alkaa tajuamaan jostain, niin tajuaa myös, että miten vähän tajuaa ja tietää. Jep, sepä. Että aina on uusi kulma ja uusi kerros. Miten sulla sitten niin kun, tavallaan tämän työn kautta varmaan joutunut tosi paljon kohtaa uusia juttuja, vaikka niin kuin ihmisten edessä oleminen ja videoiden tekeminen. Säkin oot tehnyt aika paljon videoita. Niin mitenkä niin kuin tavallaan se niiden aloittaminen tai jotenkin, jos miettii niin kuin ensimmäiset kerrat, kun sä lähet siihen, niin muistatko sä yhtään niitä prosesseja, että miten ne on mennyt ja miten sä oot tavallaan saanut sen aikaiseksi? Joo, tosta tulee kyllä niinku ensimmäisen mieleen se, että miten helposti se on vaan niinku yhden ajatuksen päässä, että ei ala tekemään. Et sinne ei niinku tarvi paljonkaan olla, kun että mulla on huono päivä tai mä oon väsynyt tai ei tässä tuu mitään. Etkä niinku, jos kuulen sua oikein, niin aloittaminen on tyypillisesti aika hankalaa. No ehkä mulla tulee niinku eniten mieleen silloin, kun on aloittanut just podcastin sellaiseen aikaan, milloin niitä ei kauheasti vielä edes ollut, ehkä noin 4-5 vuotta sitten, niin se oli ollut mulla mielessä varmaan puoli vuotta, mutta niitä ei silloin Suomessa just kauheasti ollut ja oli vähän se, että kannattaako tällaiseen niin kuin käyttää aikaa, jos tämä kannattaako. Et sit kun luopui siitä, että voinko mä itse nauttia siitä prosessista, koska se nyt kuitenkin tuntuu mua kiinnostavan, ja mä jotenkin annoin itselleni luvan siihen, että tänne ei tarvitse niinku johtaa mihinkään. Et yksi jakso kerrallaan, ja se, niinku, et se tekemisen ilo olisi siinä keskiössä. Eli vähän se klassinen, että luopuu siitä, mitä siitä pitää tulla, tai miten paljon sen pitää, et se itse tekeminen on arvokasta. Joo, ja se itse tekeminen kasvattaa mua. Jep, toi kuulostaa niin tärkeältä pointilta, ja itse huomaan se, että et monesti, tai tämäkin on ollut sille, että mä oon pitkään halunnut tehdä näitä tämän tyylisiä haastattelu-hostausmeininkejä, mutta et jollain tavalla niin kun se oma, tai et ei, tavallaan kun ei ryhdy siihen, niin sitten se oma mieli lähtee kehittämään niin kun kaikenlaisia visioita puolesta ja vastaan, että joku, että vitsi, mä teen niin kuin maailman menestyksekkäimmän podcastin. Ja sitten se tavallaan, se mulla lähtee tosi herkästi käsistä se niin kuin mopo. Joo. Siinä. Että sitten se niin kuin pudotus on sitten, tai se on, siinä on niin paljon pelissä jotenkin sit siinä vaiheessa. Joo, ja totta. Ja paljon siinä on niin kuin nimenomaan liittynyt siihen niin kuin, vähän niin kuin oman arvo ollut siinä kyse, että jos mä teen jotain menestyksekästä, joo. Niin sit siinä on niinku pelissä niin paljon, että sit se on niinku tosi helppo jättää tekemässä. Et sit niitä ajatuksia on enemmän kuin se yksi, joka on silleen, että naps, että ei pysty. Joo, toi on tosi tärkeä pointti. Ja just, että jos joku asia kutsuu ja se on tärkeä, niin sillä alueella me ollaan niin helposti myös haavoittuvaisia ja tulee ne klassi, mitä toikin itsestään kuvittelee, pelot ja ajatukset ja myös se, varmaan niin kuin myös joku epäonnistumisen pelko siinä helposti kummittelee. Se on niin paljon helpompaa sanoa, että tästä vaan irti lopputuloksesta, kun mun pää huutaa tätä kaikkea, niin miten se sitten niin kuin tehdään. Mutta ehkä se onkin, tai mä kyllä ajattelen, että luovuus itsessään, se on jo niin ravitsevaa meitä itseä varten, että jos voisi itselle sallia sen, että no hitto, mä teen näitä puoli vuotta, enkä julkaise yhtään tyylillä, siis, että poistaisi ne paineet. Toi on niin iso juttu, koska silleen mä oon kanssa älynyt, että miten mä, jos mä ajattelisin, että enemmän vähän niin kuin, että mä
vaikka maalaisin tai tanssisin kotona itsekseni. Että se on niinku harrastus, että mä tykkään, koska mä tykkään, tykkään haastaa itteni ja tykkään, että tämä kutsuu mua tekemään. Että nimenomaan se, että ei se niinku, että teen sitä niinku, että tuun näkyväksi, vaan enemmän, että ah, tää tuntuu sellaiselta ihanan kutsuvalta ja mitä jos lähden testaamaan, että mitä tää tuntuu. No just toi. Ja kyllä mä ajattelen, että ehkä kuitenkin myös itselle se on jopa jossain määrin pyhintä luovuutta se, millä ei edes ole todistajia, että se ei edes välttämättä tarvi niitä todistajia, tai sitten ne todistajat mun tanssille tai mun maalaamiselle on vaan ne ihan mun lähimmät, niin ehkä myös jotenkin, että sekin on niinku tosi ok ja tosi, tosi arvokasta, ja sekin on sydämestä luomista, joka ihan varmasti niinku heijastaa kaikkeen muuhunkin, että ehkä se on jopa, en ole varma nyt ihan tämä tulee tässä hetkessä mieleen, että totta kai niin kun vaikka nyt tätä mitä teen työkseni, niin mulla liittyy siihen myös tietynlainen työrooli, niin kuin totta kai. Ja se on silti ihanaa ja luovaa ja rakastan ja tykkään ja kaikkea, mutta silti se on niin kun myös työ, että siinä on jotain vielä ehkä just ehkä pyhempää silloin, kun se on vaan sitä luomista. Jep, sepä. Ja musta jotenkin herää myös se, että nimenomaan se, että sallii itselle niinku kaikenlaisen luomisen ja niinku, että myös se, tavallaan, että se vahvistaa ja lisää sitä, että niinku on sitä tosi tai pyhää pelkästään itselleen tehtyä luovuutta. Ja sitten välillä tulee sellaisen, missä vähän jakaa sitä muiden kanssa. Ja ne niin jotenkin tukee tosi hyvin toinen toisiaan sitten kuitenkin. No todellakin, joo. Ja onhan se niin kuitenkin aika syväkin tarve haluta tulla myös nähdyksi ja tehdä merkityksellisiä asioita. Mutta se on hitto myös niin kuin sniikki, että joskus me kompastutaan, että mä haluan niin hirveästi tehdä merkityksellistä, että sit mä en niin kuin tiedä, että kenelle tää on merkityksellistä. Että vaikka nyt klassisesti mun sydämelle vai mun egolle, että tarvitseeks niissä olla niin suurta ristiriitaa. Mutta siitä omasta olosta käsin, niin sillä on kuitenkin iso ero. Mutta se on kyllä huomannut, että tässä viime aikoina tavannut paljon ihmisiä, jotka niinku tavallaan luo sitä oman näköistä juttua ja on aika tehokkaita siinä niinku myös. Niin huomaa, että silleen kaikilla on vähän sellainen asenne, että no niin, että hoidetaan sitä kerralla purkkiin. Että ei ole sellainen, ei ole niin sellainen, nyt niinku, nyt tehdään maailman parasta ja nyt niinku viilataan tässä täydellinen, että se olisi niinku jotenkin, kaikki olisi niinku siloteltua ja niinku, no nimenomaan täydellistä. Että siinä on sellainen rentous, että no hei, hoidetaan tämä homma. Niin kuin. Ei sitten kuitenkaan tule täydellistä. Niin, tai siis nimenomaan, että koitetaan tässä, niin kuin, pistetään purkkiin ja seuraava juttu. Eli tavallaan tartuttu myös. Niin kuin. Ja toi oli tollainen video ja tuossa sanoin vähän oudosti ja änkytin, no ohi, että seuraava tyyli. Niin, just näin. Että sen huomaa itsellä kanssa, että jos miettii tai on aloittamassa sitä juttua, niin vähän niin kuin liikaa pistää siihen niin kuin yhteen teokseen tai tavallaan niin kuin, että hirveät, niin kuin, hirveän monen päivän panostukset siihen, joka sekin on tosi ok, mutta niin kuin, että huomalla, että itsellä se menee vähän niin kuin yli ja sitten on niin kuin, vähän, jos jakaa sen, niin jää sitten vähän silleen seuraamaan, että mitenkäs ne ihmiset tykkää. Joo. Koska faktahan on, että tavallaan se, että on niin kuin se toistuvaa se jakaminen, niin silloinhan niin kuin, ihmiset rupeaa löytää sua enemmän. Mutta jos niin kuin, panostat hirveästi yhteen videoon tai mikä tahansa, niin sitten niinku ei ihmiset niinku löydä sitä ja sitten sen tulkitsee, että että mä oon ihan perseestä. No niinpä, ja ne on kyllä aika rankkoja, mitä niinku on joutunut, varmaan jokainen yrittäjä tai oma juttunsa tekijä joutuu niinku käymään läpi, että et mulla oli näin hyvä idea ja näin hyvä toive, ja tämä tuntui kaikessa mussa niinku todella, ja sitten sinne ei tullut kukaan, tai sitten sinne tuli kaksi ja niin kuin todellakin kaikkea sitä saanut käydä läpi ja niin kuin joutunut toteamaan, että näissä asioissa on jotain lainalaisuuksia, mitkä ei liity kuitenkaan mun arvoon mitenkään. Ja toki myös joskus se voi olla hyvä semmoinen kysymys uudelleen, että mistä käsin sä teit
tämän ja onko tämä niin arvokas juttu, että sä vähän niin kuin nyt rakkaudella nielet epäonnistumisessa ja pettymys ja sit vaan niin kuin, et uudestaan jossain kohtaa. Vai onko se sitten myös semmoinen, että mä huomaan, että kyllä mä oon ainakin huomannut, että on myös niitä asioita, jotka ei ole lähtenyt eteenpäin ihan vaan siksi, että ne ei ole ollut vaikka mua varten. Mulla on ollut enempi toiveita tai fantasioita niistä, jolloin myös ne pettymykset on jossain määrin jopa kovempia, jos mä oon liittänyt niihin jotain epärealistisia odotuksia. Mutta se on kyllä, niin kun, mä en tiedä mitään oikotietä siihen, että saisi sen oman arvon pois kytkettyä siitä lopputuloksesta, kun kasvattaa sitä nahkaa vaan niiden kokemusten kautta ja todeta, että sallii tuntea pettymystä siitä myös, että tämä on niin kuin ok, mua harmittaa ja se on ok. Tämä on kyllä aika iso juttu, kun sanoit tuonne, että nimenomaan, että vähän niin kuin silleen itsekin pelkää sitä pettymyksen tunnetta. Joo. Että mitä jos niin kuin nimenomaan sallisi ja olisi niin kuin jotenkin valmiin, ehkä niin kuin silleen realistisempi, että voi olla, että aika todennäköistä tulee pettymyksen tunne ennemmin tai myöhemmin, todennäköisesti ennemmin. Joo. Niin, että se on kyllä aika iso juttu, että tavallaan sen jotenkin, tai tuntuu, että se on enemmän sellainen, että sitä juoksee vähän niin kuin karkuun, mutta että jos jotenkin avoimempi sen suhteen, että hei, että totakin voi tuntea niin kuin, ja olla itsensä niin kuin, ei hylkää sitä kokemusta ja tunnetta, vaan niin kuin ottaa sen jotenkin avosylin vastaan, joka on tietysti helpommin sanottu kuin tehty. No, kuitenkin. On, mutta se on kyllä niin kuin, mitä vaikka hän tutkittu, että itsemyötätunnon taidot, kun usein on se pelko, että jos mä oon itselleni myötätuntoinen, niin sitten musta tulee niin kuin lössy ja lussu ja vastuuton, niin se on itse asiassa päinvastoin, että jos me ollaan harjoiteltu sitä, että vaikka mulla tulisi pettymys, vaikka mä mokaisin, niin mä en jätä mua, niin se sitä varmemmin saa meidät kyllä myös haastaa itseämme ja menee myös niille epämukavuusalueille, koska niin kuin sä sanoit, niin elämässä on edes pettymyksiä, ikävä niin kuin kertoa minulle ja sinulle ja meille kaikille. Ja ehkä se onkin just oleellisempaa, että ei jätetä itseämme niiden noustessa. Jep. Se on kyllä niin kuin kuulin itse kanssa tuossa, tai sellaisen hyvän ohjeen vähän aikaa sitten, että nimenomaan, että tavallaan se, että kun lähtee tekemään sitä juttua, niin että vähän niin kuin mä huomaan itse vaikka, että tosi paljon kaikkia jännityksiä ja pelkoja, mutta että, niin kuin, että mitä jos sen sijaan, niin kuin, siinä on niin kuin aikaisemmin itsellä ollut vaihtoehto, että vähän niin kuin kokonaan sulkee sen pois ja koittaa vaan niin kuin painaa menemään. Joo. Mutta että mitä jos niin kuin enemmän olisikin silleen, että hei, että jos mä kutsun ne tavallaan, tai tiedostan, että hei, te olette toi niin kuin osa musta, joka niin kuin pelkää ja jännittää. Että mitä jos mä niin kuin tavallaan otan sitä kädestä kiinni ja että hei, että mä oon tässä, että kuljetaan niin kuin yhdessä, että mä niin kuin tiedostan sut. Joo. Ja mä oon tässä sun rinnalla, mutta että niin kuin me voidaan lähteä niin kuin vähän tonne päin ja katsotaan, mitä tapahtuu. Että vähän niin kuin ei hylkää sitä osaa, mikä on pelkää tai jännittää. Joo. Tai mitä tahansa, vaan niin kuin yhdessä kulkee siihen ja voi niin kuin jutskailla aina välillä, että hei, minkä meininki ja muuta. Niin. Mm. Toi on niin tärkeää, koska aika usein tällaisiin alueille liittyy niitä ajatuksia, just, että ei saisi jännittää, ei saisi tuntea epävarmuutta, ei saisi pelottaa, ei saisi ahdistaa ja se on kyllä just noin, niin kuin sä sanoit, että mua pelottaa ja mua ahdistaa ja mua jännittää ja. Ja myös tunnistan ton, että on vaikka aiemmin itse, jos on ollut jotain esiintymisiä tai tilaisuuksia, jotka todellisuudessa mua kuitenkin jännittää ja mua jännittää edelleen. Mä saatan ihan täristä ennen vaikka jotain puhumissettiä, mutta aiemmin, jos ei ole pystynyt sallimaan sitä, niin se on täytynyt jotenkin vähän niin kuin kieltää itseltä, vähän ottaa siihen jotain semmoista pikkasen rempseetä, pikkasen kovempaa roolia suojaksi päälle, kun sitten taas, kun on päättänyt sen, että itse asiassa mä en niin kuin halua tota enää, että toi ei ole mun puolella
olemista, niin sallii sen vaikka, että voinko mä mennä sinne ja täristä. Ja voinko mä olla niin kuin ok sen kanssa, että joku ehkä jopa näkee sen. Mä en tiedä, onko kukaan ikinä nähnyt, kukaan ei ainakaan tullut sanoa, että kyllä vähän tärisi siellä, mutta voi niin kuin sanoa, että olen monet kerrat todella niin kuin tärissy. Ja silti selvinnyt kaikesta, ymmärtääkseni. Sepä. Ja musta tuntuu, että niinku just nimenomaan siihen niinku tulee jotenkin ekstra nimenomaan paine, jos sitä koittaa niinku välttää. Tai niinku, että se vähän heti niinku silleen, vähän rentouttaa, kun myöntää sen. Ehkä me voi myöntää sen jollekin toiselle tyypille, joka on siinä, että hei vitsi, että niinku, hirveä jännittää. Niin se vähän silleen tekee, pehmentää nimenomaan. Todellakin. Ja tollasia niinku kokemuksia me tarvitaan kyllä mun mielestä kaikki ihan niin kuin vaan elämässä, että mua jännitti ja mä menin sen läpi, mua pelotti ja mä menin sen läpi, mutta ei sillä, että no niin nyt vaan mennään sinne, vaan just sillä niin kuin myötätunnolla, että et vitsi todellakin ymmärrettävää, että jännittää, että tässä on niin kuin ihan ihmisyyden biologiakin kyseessä, että me ihan jo senkin vuoksi totta kai kaivataan hyväksytyksi tuloa ja sitä, että ollaan turvassa vaikka ja sitä, että meille arvokkaita asioita ei niinku lytätä alas. Et on siinä aika kovat panokset myös, kun miettii. Niinpä. Jep. Joo, kyllä se vaatii, niinku, se on ihan niinku, rehellisesti vaatii niinku, tosi paljon jotenkin tai sellaista niinku rohkeutta ja sellaista niinku jotenkin sisäistä lempeyttä, että pystyy tollaiseen. Joillekin se toisaalta tulee tosi niinku luonnollisesti, että ei no problem, mutta sanotaan suurimmalle osalle varmaan aika hurjia juttuja mennä silleen niinku muiden eteen. Tai kyllä, muuta. Todellakin. On sitä mun niinku tärkeä normalisoida, että se on tosi ok, että jännittää, eikä siitä niinku tarvitse päästä yli tai ohi mun mielestä, että sekin on ehkä niin helposti vähän ehkä semmoisessa self-help-maailmassa, että vapauduin pelosta, vapauduin siitä, vapauduin tästä, joka luo ehkä vähän sen kuvan, että nyt mulle ei enää tuu sitä, kun taas mä ajattelin, että se vapaus on sitä, että vaikka mua pelotti niin, eikä sitä, että yksi päivä mua ei enää pelottanut ja sitten. Koska silloinhan kanssa vähän niin kuin jahtaa omaa häntäänsä tai joku muu vastaava vertauskuva, että jollain tavoin myös ehkä vähän kuin asettautuu inhimillisyyden yläpuolelle. Että miksei saisi jännittää, että totta kai jännittää. Jep, ja se on ehkä nimenomaan se joku sellainen mielikuva, mitä niin kuin me jahdataan, tai ainakin itse tunnen jahtavan, että sitten kun mulla ei ole näitä juttuja, sit kun mä oon vaan tosi rentoja, mutta sit mä oon niin kuin hyvä ja rakastettava. Mutta miten jos mä voisin olla kaikkinen niin kuin epätäydellisyykseni ja muiden, niin miten jos mä voisin olla, niin kuin rakastaa itseäni ja niin kuin uskaltaa myös olla haavoittuvainen muille ja ehkä sitä kautta huomata myös, että hei, että ei mua ehkä hylätäkään. Näistä huolimatta. Just toi. Ja ehkä sitten tulee mieleen myös, että mihin me ikinä nyt verrataankaan, koska aika usein meidän mieli kuitenkin johonkin vertaa, niin me ei tiedetä, mikä brändi siellä on takana, miten sitä on ehkä ammattilaiset rakentaneet ties miten pitkään, tai se, että jos me verrataan niin kuin itteemme sellaiseen, mitä me nähdään vaikka somessa, niin se ei ole vaan kauhean realistista. Ja sitten ehkä tulee, että mä oon vaan tällainen ja mulla on hiukset aina takussa ja mitä se onkaan, että tai mun ääni takeltelee tai mulla on täytesanoja tai mitä se koskaan onkaan, että ehkä vaan yritän sanoa sitä, että se on mahdotonta tietysti täysin olla vertaamatta itseään kehenkään, mutta me ei myöskään koskaan tiedetä, mitä on taustalla onko se viisasta lähteä vertaa itseä sit siihenkään? Sepä. Joo, kyllä se tuntuu, että toi vertailu varsinkin niinku somen maailman kautta, niin se on kyllä aika turmiollinen tie. Että huomaa, että siinä, niinku, siinä missä nousee sit sellaiset niinku epäriittävyydet, niinku, ei tarvii hirveästi tehdä töitä se eteen, että ne ei nousee. Ei, joo, ja ne voi olla tosi niinku triggeroivia sellaisia, että
Että kyllä mun mielestä myös semmoisen oman jutun äärellä on ihan viisastakin terveellä tavalla niin kuin suojata itseään, että ei niin kuin vaikka jatkuvasti hae tietoa, että mitä muut tekee, vaan että et miten mä kuulen itseni selkeämmin, mitä mä oon tekemässä ja mitä mä oon luomassa. Vähän niin kuin ehkä muissakin elämän prosesseissa, että on sellaisia aikoja, jolloin kannattaa vähän niitä ulkopuolella tulevia mielipiteitä ja ärsykkeitä vähän niin kuin sulkea kauemmas, jotta voi kuulla oikeasti niin kuin itsensä ja sille tulee tilaa, koska kyllähän me ollaan myös aika niin kuin ympäristön vaikutteille alttiita. Todellakin. Jep, tosi hyvin sanottu. Ja tuli niin kuin mieleen myös se, että no tavallaan just nimenomaan siis vertaa itseään sellaiseen tyyppiin, jota on vaikka seurannut pitkään. Se on niinku tavallaan tosi ammattimainen siinä hommassa, niin sekin on niinku, siinä niinku nostaa vaan standardit niin korkealle, että mun pitäisi olla niissä ekoissa luomuksissa niin mukaan niinku samalla tasolla. Ja myös se, että niinku nimenomaan kun se tavallaan ottaa niin paljon vaikutteita, niin sitten tavallaan jollain tavalla koittaa niinku monistaa vähän sitä niinku alitajuisesti sitä toista itsessään. Että sitten myös niinku herkästi jää se, niinku, että mitä se oli se niinku mun uniikki tapa, joka voi olla tosi niinku erilainen se tyyli ja muuta. Mutta tavallaan on tottunut jotenkin näkemään, että tolleen toi pitäisi tehdä. Ehkä siinä on vähän sama kuin niinku rakastumisessa tai jossain romanttisissa komedioissa, että me enemmän niinku rikastutaan, rakastutaan siihen ideaan ja siihen niinku fantasiaan ja mun kokemus on itsellä se, että aina kun mä oon niinku yrittänyt jotain, että mä yritän ja mulla on tämmöinen, näin tämän pitäisi mennä, ne on mennyt niinku suorastaan vituiksi. Mm. Että oikeastaan se, että kaikki, tai melkein kaikki, joka on jotenkin myös sitten ehkä joidenkin mittareiden mukaan jotenkin menestynyttä, niin ne on enempi tullut jopa vähän niin kuin vahingossa nyt on väärin sanottu, koska kyllä mä oon itse sitoutunut vaikka kirjoittaa kirjan, se on niinku totta. Kännissällä päällä. Joo, just näin. Niin kuin, ei ehkä ihan. Mutta että niin. Et vaikka esimerkiksi mun ensimmäinen kirja, niin ei mulla ollut mitään kustannussopimusta. Se tuli vasta vuoden päästä siitä idealla, vaan se, että mä oon sitoutunut siihen ennen kaikkea mua varten ja mä niin kuin luotan siihen, että jos tämän kuuluu joskus tulla, niin sitten tämä tulee. Ja että miten voisi yhdistyä sellainen, mä en tiedä näille suomeksi hyviä termejä, mutta niin kuin joogamaailmasta vähän niin kuin shakti ja bhakti, eli semmoinen tietynlainen niin kuin toimiva soturi ja toisaalta niin kuin antautuva virrassa kulkija. Et olen huomannut, että se puskevistyyli pelkällään ei toimi, mutta pelkkä niinku passiivisuus, että no kyllä, mutta joku päivä himasta varmaan haetaan, niin et tarvitsee jotenkin sitä komboja. Mulle henkot, niin jostain syystä asiat on aina toiminut parhaiten silloin, kun mä en ole asettanut mitään tiettyä selkeää päämäärää. Sitten jossain kohtaa niin kun jotkut asiat on ehkä luonnostaan orgaanisesti kasvanut. Sitten voi vaikka todeta, että okei, että mulla on näköjään ollut podcast vaikka nyt 5 vuoden ajan, että no ehkä sille voisi jonkun kansikuvan tehdä. Mitä tunnusmusiikkia ei kyllä kannata tässä vaiheessa tehdä, mutta se idea on niin kuin se, että se ei ole rakennettu, että nyt on kansikuva, nyt on tunnaria, vaan ehkä sitten enemmän yhtäkkiä huomaa, että näköjään tähän nyt niin kuin mennyt näin. Voi olla, että jollekin tämä ei toimi, mutta mulle olen niin kuin huomannut, että se on mun mielenterveydelle paras keino, että mä en aseta niille asioille mitään vaatimuksia, että niistä täytyy tulla mitään tai niiden täytyy johtaa johonkin. Mutta se ei myöskään tarkoita sitä, etten mä olisi aktiivinen osa sitä prosessia, mutta sen prosessin täytyy olla mulle merkityksellistä. Koska muutenhan mä en sitoutuisi. Jos kirjoittaminen ei olisi ollut mulle merkityksellistä, niin en mä olisi sitoutunut siihen vaan itseni vuoksi. Ja ehkä sitten kuitenkin se on aika tärkeää, että mihin mä voin sitoutua itseni vuoksi ja silleen päästää irti, että tuli tästä jotain tai ei, niin tämä oli kuitenkin mua varten. Tämä kuitenkin
kasvatti mua. Siinä on niin kuin jo voittanut, vaikka niin kuin siitä ei tulisi mitään. Niin. Niin. Kuin. Niin. Mm. Just näin. Vitsi. Kuulostaa kyllä, tai tuntuu, että jotenkin sai tuosta puheenvuorosta tosi paljon. Joo. Ja mulla yleensä se ensimmäinen vaihe on, niin kuin, että idea, tai sanotaan, että oman yrityksen kanssa, niin ensin niin kuin logo kuntoon. Että niin kuin, tavallaan kaikki niin. Silleen, niin kuin tosi, vähän niin kuin väistelee sitä itse tekemistä. Mm. Että enemmän niin kuin hoitaa vähän kaikkea tuollaisia siis, niin kuin, mukavasti tärkeitä juttuja. Joo. Välineet kuntoon ja muuta. Mutta siinä niin kuin herkästi just niin kuin vähän väistellyt sitä, kohtaamassa sitä, mitä niin kuin onkaan, niin mikä on se ydin, mitä haluaa tehdä. Joo. Et jossain määrin just ajattelin, että kaiken pitäisi olla niin, kuin niin selkeätä ja jotenkin tavoitteet tai jotenkin se... Jotenkin, ehkä se nimenomaan tulee edelleen siihen täydellisyyden niin kuin hakemiseen, että sen sijaan, että vois vaan niin kuin fiilistellä sitä, että mikä tuntuisi nyt merkitykselliseltä. Ja, niin kuin, ja tämä ei tule olemaan, ja hyväksy se, että ei tarvitse olla niin kuin täydellistä, että voi niin kuin lähteä tosi silleen pienestä. Kyllä, ja kyllä sit se on niin kuin myös varmaa, että tai mä oon ainakin semmoinen, että mä opin tekemällä ihan ehdottomasti parhaiten. Että sit jos jää just odottaa sitä päivää, että nyt on logot ja nyt on kaikki, niin sitten ei välttämättä tule altistuttua sille, just sille niin kuin tekemiselle, joka on myös oikeasti aika haavoittuvaista, vaikka kuunnella omaa ääntä tai mitä kaikkea niin kuin oikeasti. Jep. Siis nimenomaan ja siinä niin kuin ehkä enemmän jotenkin tulee, tai että sanotaan, että niin kuin, mitä mä oon kuullut vaikka just jostain ohjelmistokehittelyistä tai jos joku luo jotain appia, niin monessa työkulttuurissa on ollut se, että tekee siitä niin kuin täysin valmiin ja hiotun tuotteen ja sit julkaisee sen, mutta että niin kuin, että saattaisi olla paremmin silleen, niin kuin tehdä jonkun kokeiluversio ja sitten julkaista se ainakin koekäyttäjä. Sitten saa sen palautteen, että miten sitä... Toimiko tämä tai muuta. Joo. Ja sitten voi lähteä sen perusteella. Mutta itsellä on ehkä just ollut se niinku kaiken, että haluaisi tehdä niinku kaiken niinku niin sille itse yksin täydelliseksi. Ja sitten niinku vasta tuoda se tänne maailmalle. Joo. Mut just toi haavoittuvaisuus on se, että sitä ei ole oikein uskaltanut näyttää sitten. Että et niinku, et siinä vähän niinku on kiertänyt sitä pelkoa, että et mä olen vaan ihminen. Aivan. Ja haavoittuvainen. Niin ehkä se on kuitenkin myös se arvostelun pelko tai se tietty, että me kuitenkin tiedetään, että jos ihminen haluaa etsiä virheitä, niin kyllähän niitä aina löytää silloinkin, kun niitä niin kuin ei varsinaisesti edes olisi löydettävissä. Tai sitten on vaan, niin kuin, että kaikki ei pidä. Ja se, että miten mä siedän sen, että kaikki ei pidä ja ne kokee oikeudekseen. Kertoa mulle vaikka vielä siitä. Jotenkin jossain kiinni. Joo, todellakin se. Liittyy ehkä siihen samaan, että... Jep. Ja ehkä myös sen niin kuin näyttäminen, että jotenkin se lähtee pienestä. Niin, että tavallaan että huomaa itse aina, että mä haluan tehdä isosti ja jotenkin tosi näyttävästi sen. Joo. Mä en tee, jos ei ole niin kuin kaikki silleen jotenkin isosti tehty. Joo. Niin huomaa, että nyt on niinku ruvennut huomaamaan, että hei, että ehkä voisi niinku lähteä pienesti liikkeelle, että sitten niinku pikkuhiljaa. Että se on vähän se niinku kärsivällisyyttä myös. On, niin, joo, toi tuntuu tärkeältä ja on tuon saman äärelle kyllä itsekin tullut, koska oli kyllä kans sitä samaa, että niinku kunnolla ja isosti ja oliko se jossain työnohjauksessa, ihana Mili Kaikkonen taisi mulle jotenkin sanoikin, että mitä se sun... Oma juttu onkin jotain niin kuin paljon yksinkertaisempaa ja jotenkin paljon jopa pienempää. Ja sitten mä jotenkin sitä niin kuin tunnustelin vaikka itse joidenkin kurssien kautta, että itse asiassa mä jopa niin kuin sydämessäni enempi nautin vaikka 8 hengen kurssista kuin täydestä salista tyyliin. Et se on itse asiassa mulle myös paljon todempaa ja et jotenkin siitä alkoi tulla semmoinen kompassi. Totuus nyt on ehkä vähän niin kuin, miten sitä edes voi määritellä, mutta mulle totta. Ja niin kuin luottaa, että sen ei tarvitse kiinnostaa massoja,
vaan että se voi olla, että tämä on sellainen, että tämä kiinnostaa tässä kohtaa vaan aika rajattua määrää. Mm. Mä vaikka itse koin, että ehkä semmoiseen aikaan, kun mä oon jotenkin itselleni kirkastunut sen kanssa, että mä haluan tehdä vaikka itsetuntemusohjausta, jossa käsitellään myös vaikka muun muassa äiti- ja isäsuhteita, jotka ei nyt ole niin kuin aina mediaseksikkäimpiä. Mm. Mutta mä niin kuin uskon siihen, ja mä uskon siihen edelleen. Yeah. Niin, että sellaiseen aikaan on ehkä enempi ollut vetovoimallakin ja jotkut semmoiset vähän niin kuin taikapölyisemmät asiat kiinnostavia. Ja mä oon silti uskollinen niille musaakeli äiti-isäsuhteille ja niiden tutkimisille. Mm. Tai sille, että katsotaan vaikka asioita, jotka ei aina ole helppoja. Mm. Niin jotenkin ehkä, mistäköhän tämä nyt lähti? Niin, siitä, että se voi olla, että sellaisista asioista kiinnostuneemmat ihmiset on, että se on rajatumpaa. Mm. Mutta se asia itsessään on niin merkityksellistä, että se on, niinku, se on tosi fine. Ja se on myös jotain, mitä mä tekisin itseni kanssa, vaikkei olisi edes sitä 8 ihmistä tai yhtäkään, niin mä oon niinku itselleni siinä uskollinen silti. Jep. Tosi kyllä hyvä. Ja tavallaan noi teemathan on nykyään, tai tuntuu, että ne on niinku tosi paljon kasvanut. Mm. Että se on lähtenyt silleen, että varmaan niinku just tosi pienet. Tosi kyllä. Vähän jengiä on kiinnostunut, mutta tavallaan kyllä. Sä oot ollut uskollinen sille omalle jutulle. Niin kyllä. Niinku. Varsinkin vaikka toi kiintymyssuhdemalli juttu, silloin kun se jotenkin mulle tuli sellaisena, että musta tuntuu siltä, että mä oon itse oppinut tämänkaan niin paljon, että tätä tuntuisi arvokkaalta jakaa, niin että sut naurataan niin kuin ulos ja ajatellaan, että aivan liian vaivalloista ja aivan liian epämukavaa ja ei kiinnosta. Ja mä tein alkuun yhden verkkokurssin siitä, silloin on niin kuin ymmärrettävästi ollut paljon vähemmän toki kiinnostuneita, ja sitten vaikka myös kiitos Hidasta elämään Pekulle ja Sannalle, että he uskoivat, että tämä juttu on sellaista, mitä olisi hyvä myös kirjoittaa. Mutta se mun oma kokemus on ollut, että tästä ei kyllä ole kukaan niinku kiinnostunut. Ja sitten kuitenkin näyttää siltä, että se on ollut monelle kiinnostava on ehkä tyhmä sana, mutta niinku merkityksellinen. Jep. Peili. Mutta siitä se on lähtenyt. Tämä ei varmaan niinku kyllä kiinnosta ketään. No paska, tämä on silti tärkeää. Tämä ansaitsee niinku olla jotenkin tavoitettavissa oleva teema. Mm. Yep. Et ehkä joo, se uskollisuus itselle on aika oleellista. Et jos joku tuntuu susta siltä, että hitto, tämä vaan on, niin sitten se on. Yep. Joo, siinä niinku herkästi vähän just rupeaa niinku peilaamaan sitä, että hei, että mitäs, niin kuin, miltäs tämä maailma on kiinnostunut, tai että kiinnostaako ketään. Joo. Että se saattaa liikaa mennä nimenomaan se jotenkin ajatukset sinne, tai tavallaan miellyttää jotain muita kuin sitä, niin kuin, että on nimenomaan totuudellinen sille omalle, ja tietää, että varmaan jotain muuta toistakin kiinnostaa tämä juttu. Kyllä, et ei niinkään hae tykkäyksiä, vaan ehkä enempi jotain, joka saattaa myös epämukavalla tavalla resonoida. Jep. Todellakin. Onpa ollut kyllä antoisat setit. No on. Tuleeko sulla vielä mieleen jotain, niin kuin, jos mietit jotain tyyppiä, vaikka minulle kertoo myös tämän, että on niin kuin, vähän sillä niin kuin kynnyksellä, että kokee, että vitsi, että mä niin kuin haluaisin tehdä jotain. Jotain, joka kutsuu, mutta niin kuin tuntuu aika hurjalta. Niin, tulisiko sulle jotain mieleen, vaikka me ollaan käyty tässä paljon näitä juttuja. Mutta niin kuin, tai voit sanoa vaikka aikaisemmille itsellesi kanssa niin kuin silloin lähtökohdissa, että mitä niin kuin, millaisia vinkkejä antaisit? No mä tykkään kuolinvuodeperspektiivistä, että myös toisaalta, tai miten se sanonta menee, että harvoin me kadutaan sitä, mitä me ollaan tehty, no sitäkin joskus tapahtuu, mutta enemmän sitä, mitä me ei olla tehty. Ja ehkä myös niin, että
että ne on joskus oikeasti tosi niin kuin pieniä askelia, jotka saattaa johtaa isoille poluille, mutta poluille, sun poluille. Ne saattaa lähteä tosi pienistä ja pienen tuntuisista kuiskauksista. Ja ehkä kuitenkin tekisi mieli korostaa sitä, että se saa olla alkuun pientä ja se saa olla yksi varovainen, haparoiva, tärisevä askel. Mm. Ja myös, mikä on ainakin mulle tosi tärkeää kuulla, aikanaan kun olen vaikka luopunut niistä personal trainerin töistä ja todennut, että tämä ei ole niin kuin mulle enää syvällä tavalla täyttävää tai tämä ei ole välttämättä edes mun arvojen mukaista, niin se, että on ok muuttua. On ok myös, että sä muutut. On ok, että sä kasvat ohi. Ja tää ei ole niin kuin vihkivala, että sun pitää nyt olla 10 vuotta tähän sitoutunut, vaan on niin kuin sun sydämeen sitoutunut. Ja ehkä kuitenkin tulee myös mieleen, että mä niin syvästi uskon sellaiseen, että meidän sellaisen oman persoonallisuuden piirteet saa olla käytössä. Että meidän ei niinku tarttisi tulla miksikään muuksi, vaan että silloin on jotenkin enemmän levossa sen luomisen kanssa, jos sä saat olla siinä sun ihan omana persoonana, semmosena kuin sä nyt oot. Jos sä oot vähän vakava, niin mahtavaa, että ei niinku ole vähän vakava. Tai jos sä oot enempi tarkkaileva, niin hyödynnä sitä tai jotenkin sillä tavalla, että et kaikkia tarvitaan, kaikkia erilaisia piirteitä tarvitaan ja ne on niinku tärkeitä. Et nähdä sen arvo, mikä ei aina ole nyt mediaseksikkäintä olla hurja ekstrovertti ja karismaattinen koko aika, vaan et nähdä sen arvo, mitä on niinku sulle syntymälahjana annettu. Mikä sulla on, että sun seurassa tulee tosi hyväksytty olo ja semmonen, että niin, sä oot hyvä kohtaamaan toisen ihmisen. Esitikö mulle kysymyksen? En, mä annoin täällä totuuden miekka iski sinuun. Kiitos, arvostan sanojasi. Mulla meni vähän ohi toi, mutta mä katson tämän jälkilähetyksen. Hyvä. Kiitos. Kiitos. Oli tosi mahtavaa. No oli.